No niin, moi. Se on ollut vakaa pelaajia, moi. Ja kuten näette, niin meikällä on jälleen tulee uus sarja. Eli meikällä on uus kuvavalo ja tosiaan ilman tätä kuvavaloa, niin video näyttää tälle. Eli tulee näin pimeänä ilman tätä kuvavaloa. Joten kun mä vaan mamo päälle, niin näyttää tälle. Ja jos joku ihmettelee, että millä mä säännän tätä valoja, niin meikällä on tämmönen kuin Nano Life valo. Eli mä saan täältä vaikka tämmöstäkin valoa aikaan. Kyllä. Eli niinku vero on tuli jo. Tää kans aikaan, jos haluan mukaan. Itse tulee sitten käytettyä tätä kans kuvavalolla. Eli kuten näin, niin tää aika hyvin kun kämpän valaisee. Ja ei mä kummaa käytännössä kans kuvausvaloa. Ja tätä tosiaan pystyy säätämään tätä valoisuuttakin. Että pystyn laittamaan vaikka aivan himmeellekin ja sitten kaikista kirkkaammalle. Mutta itse vien tätä jossain 60 ehkä. Joo, jossain tästä me viettää tätä. Joo, kertokaa tosiaan mitä vielä olette meikäläinen kuvausvalosta ja tosiaan tuo heijastaa tuo kuvaavalo heijastaa tosiaan tänne TVC:hen, joten älkää olko siinä huolissaan kanskaan, mutta nyt mulla alkaa aika lailla olemaan. Ehkä tuohon joku kattovalo. Tuohon olisi hyvä sillä vielä, mulla onkin tuossa paikka. Ehkä hommaa vielä jonkun NS-kattovalon, että se vielä vähän tätä vähän ja ehkä pienentää tätä rikkinäisyyttä. Ja koska tämähän ei käytännössä auta kuin oikeastaan mun naamaa, että tää on semmonen hyvärvinen naamavalo. Mutta tosiaan voi valoa ja hyvä saada semmonen kattovalokin, joka vähän niinku vielä parantais tätä kuvan laatua. Mutta joo, enkä mua oikeastaan en kummempaa. Ja tykkää videosta ja tilaa kanava sais huomiseen. Moi moi.